Mä oon varma, että toi kahvila menestyy tosi upeasti. Varmalla. En mä tiedä. Musta tuli jotenkin vähän pönäkkä se paikka. Mikä pönäkkä, ei te oot pönäkkä. Musta se oli ihan tämmönen pittoreksi. No, isä on vaan kateellinen. Siis, Kari, mitä sä oot tekemässä? Vastaa äidilles, mistä on kysymys? No miltäs näyttää? Tää laukku on tämmönen vanha läjä, että ei tätä saa kiinni. Tarvitsee apua? Ei Kari ole mihinkään lähdössä. Eikö? Hyvä nähdä, että se on päättänyt tehdä edes jotain elämälle. Onks teidän kellä tutulla jotain mestaa, mikä olisi vapaana? Että mestaa? Niin. Tai siirtola, puutarhamökki tai jotain asuntovaunu, venettä tai... Muovipussia. Siis Kari, nyt kuule. Nyt selvitetään tää asia. Istu. Tätä mä just tarkoitan. Sä tiuskit mulle kuin jollekin koiralle. Ja äijä kyttää mun jokaista liikettä kuin joku helvetin valvontakamera. No! Sama, että vietäks me päiväni linnassa vai täällä niin sanotussa himassa, että so long. Mikä so long? Mitä sä oikein puhut omalle perheelles? Hyvä perhe onkin. Äiti, musta sun ei kannata välittää tosta. Ei se oikeesti ole mihinkään lähdössä. Kari, sattuu olemaan niin, että me ollaan kuitenkin sun vanhempias ja meillä on oikeus tietää jotakin sun asioistas. Esimerkiksi niistä rahoista, joita tuntuu tippuvan sun tilille kuin taivaasta. Kuule iskä, kun mä olen jo 23V, niin mulla on oikeus ihan ikkarin kultapossutili. Kari, nyt sä oot tosi epäreilu. Mitä muuta halunnut kuin vähän ymmärrystä, mutta kai sekin on sitten liikaa Nyt vaan. suu kiinni jokainen. Sinä et lähde mihinkään. Ja te toiset annatte olla Karin rauhassa. Tästä ei sitten enää puhuta.